Hello päivää. Siinä olisi Mercury'n 20 XT. Ja nyt meillä olisi tarkoitus tästä palauttaa tehot. Minulla on täällä karburaattori. Ja joissain tiedoissa lukee tuolla, kun minäkin niitä olen joskus tutkinut, että suuttimilla, tässä tapauksessa kyllä nyt tehdään kaasuttimella. Vaihdetaan koko kaasari. Otetaan tuosta kaasutin irti, tuo alkuperäinen 20 kaasari, ja vertaillaan niitä vähän ja katsotaan, mitkä osanumerot heissä on ja niin edelleen. No tässäkään nyt taida olla mitään osanumeroita. Mulla ei ole laseja päässä, niin en mä näe. Mä täällä on, tuossa lukee jotain. Kyllä. Ja sitten tuossa on vielä pussillinen kaikkia korjaussarjoja, tiivisteitä, kaikkea ynnä muuta. Oikein on nätti Mercury. Nämä on myös sarjassamme niitä koneita, että kun pidätte vähän huolta, niin menee sitten isältä isoisälle, vaikka kuinka päin se oli, isoisältä pojalle. Että kun vesi kiertää ja suurin piirtein kaikki mutterit on tallella, niin pelaa. Nämä on pitkäikäisiä koneita kyllä ollut. Sähköjen kanssa vähän hapertuu sitä aikaa, että menee. No ei tässä on erilaiset johdot jo muut tässä. Koitin heti, että minkälaista kaapelia. Kovia rupeaa olemaan, joo, mutta ei ole sitä semmoista muhjua kuin se oli joskus. Otetaan tosiaan siitä nyt kaasari irti ja vertaillaan heitä. Sitten katsotaan, saadaanko se toimii. Eiköhän? Siinähän se nyt on. Mä näytän sitten. Kun on näytettävää. Tuolta vähän pyörittää bensiiniletkua. Se lähtee sitä pois. Noin. Pyöräytämme sen johonkin, ettei se pissi meidän sormille. Tonne. Noin. Ja. Tässähän on ryypyn systeemit, kaikki on tässä. Täällä on yksi tämmönen välitanko. Ja. Tää nyt näyttää siltä, että tää ei ole ihan originaali. Mutta ei anneta se häiritä. Koitetaan saada tää täältä nyt pois. Jollain konstilla. Voi ettien että. Pim. Kattokaa, kun tässähän on vaihteet kaasukahvassa. Mä ajattelin, että mä olisin saanut vähän sillain käännettyä, että tää tulisi tästä välistä, mutta kun ei sen taida siitä tulla. Tulee se. Koitetaan ainakin. Otetaan linkkiä vähän irti. Eiköhän se sieltä lähde. Tulee. Ei väärä keppiä, toi osuu mun maahan. Kauheen pötsiin. Noin. Nyt. Tulisiko se nyt? Sen verran, että sais ton nuljautettua ton rautsikkalankavirityksen tosta sillä hienosti. Saisinko mä sen sieltä sillä jännästi tulee? Saisin kai. Noin. Siinä on kaasari. Ja mennään kattoon tonne pöydän ääreen. Siinähän ne nyt on vierekkäin, että siinä on 20 ja siinä on 25, että näissä nyt ihan kauhean vissi ero on, että toinen puoli tommonen, ei pysy nyt meillä, ja toinen puoli tommonen. Näin, että tämmönen ero. Muutenhan runko on samalla lailla kuin Amerikan pojat muukin tekee, eli Evikka Jonssonikin, niin sama kaasarin runko, se vaan porataan isommaksi toi nielu ja lyödään isompaa suutinta. Sitten kaasuttajan tarkistus. Tänne on lähtötietojen mukaan jotain jo tehty, mutta katsokaapas tässä, kun puhun niistä neuloista aina, että kun kaasarin neulat, röyhtäsyttää, mikä mua röyhtäsyttää, tarkenna vehjä. Kaasarin neulasta, niin
Siinä on tommonen ura oikein. Tarkennan nyt hyvänen aikaisin. Noin. Siellä näkyy. Niin se jää tosta tonne nieluunsa kiinni tonne pesään ja se ei tukkas sieltä aina. Tuolla heitetään kuikkaa. Mä katsoin tuossa pussissa, ei nyt heti tullut vastaan uutta neulaa, mutta katsotaan millainen se on tässä toisessa. Tällä kaasarillahan se on toiminut. No niin, ja sitten otetaan vielä tosta toi ryyppyvimpain pois. Se lähtee nämä 2 ruuvia. Ja sitten tuolla pohjassa on tommonen tappi. Niin tämä systeemi lähtee tästä ja se pistetään sitten tuohon toiseen. Eli ne on nyt siinä. Toisessa nyt ei ole pohjakuppia, mutta hyvin on samannäköiset laitokset. Ja otetaan täältä toi neula, katsotaanpas se. Voihan tuo pussissa tietysti ollakaan. Mä sitä mielestäni katoin, ettei siellä ollut. Täältä varmaan tulee vähän bensiiniä, niin aukene sesam. Noin. No ei siellä paljon. Ja mitä tuli, niin on jo tuossa pöydällä. Ja Merkurussahan on tällainen, tää koho. Tämmönen. Ja ton neulan pitää pudota tuolta näin. Tossa se joutuu ottaan pihdeillä, se ei tullut sieltä. Ja katsotaan, onko tämä, sori en näy kuvissa nyt. No ei tääkään nyt ihan priima on, mutta mä en saa sitä nyt tarkentaa taas sitä kameraa, kun vähän huono valo mulle nyt kyllä jotenkin. Mutta me koitetaan nyt tällä. Elikkä neula menee tuonne. Jestas, tässä on surkeat valot. Toi rauta tohon ja sitten toi sauma alaspäin. Koho tonne. Mä irrotin suuttimenkin siitä tässä samalla. Katsoin. Se on tuolla. Sillä se tulee sitten tämä kuppisysteemi tästä kiinni. Ja tämä lukittee samalla ton kohon akselin, että se ei pääse sieltä liikkumaan. Näin. Näin se menee tämä homma. Nyt minä päinvastainen järjestys. Ja sitten mä laitan sen sinne paikalleen. Tule nyt sieltä. Siinä on Hondan kaasarit. Aivan umpitukossa. Joutuu räjäyttämään jollain auki. Noin. Sitten tämä Vipstaakin tulee nyt tähän. Ja tänhän voi irrottaa tuollakin jo. Jos haluaa, niin siirtää sen vaan sivuun. Ja tästä mun mielestä puuttuu semmonen jutska, semmonen kumi. En ole ihan varma, mutta näin mä muistelisin, että siinä olisi ollut joku semmonen juttu. Mä tarvitsisi tähän työpöydälle vähän paremmat valot laittaa. Tai kamera toiselle puolelle, niin ehkä se näki sitten paremmin. Yritetään. Ei, hän ei halua mennä. Älä mene. Vastarannan kiiski. Täytyy sekin kaveri löytää joskus jostain. Jos joku tietää missä se asuu, niin mä menen moikkaan. Vastarannan kiiskeen. Näin. Nyt siinä on isompi kaasari ja pistellään tuohon vanhaan pienempään siis. Pistetään sinne suutin kohon neula siis, anteeksi, ei suutin. Pistetään toi vanha tonne ja noin ja noin ja noin ja noin. Se on siinä. Sillä ei tarvita nyt tehdä enää mitään. Siis näppäräjätkähän tekee tämmöisestä. Niin koneistaa tän isommaksi, mutta sitten tarvii toi läppä saada kanssa. Mutta senhän kanssa näppäräjätkä tekee. Ja nousuputkessa on. No nousuputkessa ei ole kyllä varmaan mitään eroa.
Ei eikä olekaan. En mä usko, että te nyt näissä valoissa näette, mutta nousuputket näyttäisi olevan ihan samanlaiset. Se on vaan 5 milliä toi kiihdytysosa tuolla, toi kaulus. Niin se on pienempi kuin tää itse reikä. Varmaan sen verran. Siellähän se nyt on. Ja tosiaan 2 mutteria tossa ja tuolla. Erittäin helppo irrottaa tästä kaasaria. Mikä siellä kummittelee? Joku pussi. Meinaa lähteä johonkin. En tiedä. Tässä on niinku, tää on superhelppo, mutta tääkin muistanutkaan. Tämähän lähtee tästä toi palikka irti kanssa, mutta kyllä sen saa tosta nuljautettua aika helpolla, ei sitä tarvii irrottaa. No tässä muistaakseni on joku muovi, en mä tiedä. Joku semmonen mielikuva on ainakin, että niinku olisi. Ja täällähän on sitten näissä vivustoissa kanssa nämä merkit, mitä nämä pitäisi olla. Katsotaan nekin. Joku haluaa soitella. Tarkistetaan, kuka siellä soittelee. Alright. Jup. Nonni. Se siitä puhelusta. Ja täällä on samalla lailla tämmöiset viivat. Niin se tarkoittaa, että toi rulla pitää olla ton viivan kohdalla. Mutta tässä on nyt vähän väliä. Tää ei oikein hyvä. Mutta tää välitanko pitää nyt säätää niin, että se on toi viiva osuu oikeaan kohtaan. Niin silloin se kaasu pelaa niin kuin sen kuuluu. Lyhennetään sitä vähän se. Ja sitten täällä on ruuveja. Tosta nyt on lentänyt alkuperäinen. Tolla säädetään sytkän kohtaa. Voidaan sekin katsoa. Tarvii vielä tankoa saada lyhyemmäksi. Että saadaan toi osuun tonne. Noin. Nyt se olisi aika lähellä. Ja toi menee topparinsa tuolla. Ja vaijereista katsotaan, että ei ole löysää. Ja sitten katsotaan, että se toimii toi kaasu. Tässä menee niinku vaihde päälle tästä kahvasta suoraan. Näitä oli paljon noissa kumiveneissä ainakin käyttivät näitä koneita silloin joskus. Kovin hitaasti palauttaa. Mikä siellä noin tahmeja? Ei kun siinä on niin, siinä on toi jarru. Sitäkin voi säätää voisi ottaa kans pikkusen säätää, se on vähän turhan kaukana. Eli tässä on toi tyhjäkäynnin tämmönen jarru, että se ei mene ihan heti suorilta tyhjäkäynnille, vaan se sillä hiljaa tää jarruttaa. Tässä on tämmönen vempain. No joo, ollaan aika lähellä. Ehkä pikkusen vielä. Pup, pup. Noin. Sitten katsotaan käymään se. Katsotaan. Koitellaanpa sitten se käymään. Viritin vaan tähän ulkopönttöön tällainen äkkiseltään, kun mulla on toi sisäpönttö nyt vaihdossa, sinne tulee toisenlainen. Katsotaan käymään. Ja tässähän on siis ryyppy on tämmönen 2-vaiheinen systeemi, että tosta vähän tollain lupsuttaa. Niin... Noin! Sehän käy. Ja seoksen säätö on näissä koneissa tossa. Ja tässäkin nyt niin mä pistin tohon viivalle ton rullan, niin täällä on sen verran kulmaa vähän joka paikassa, että se oli pakko ottaa ohitse, että saa kaasuläpän kiinni. Saa sen käymään silloin kun haluaa, tai silloin kun kuuluu. Ja niin voidaan tarkistaa toi
En edes muista mihinkä mä sen pistin, taitaa olla pari kieppiä auki. Pari kieppiä auki soi sytkä ja tässähän menee siis vaihteet päälle kun kääntää kahvasta. Näin, eteenpäin, vapaa ja pakki. Tää on kätsykone, joka ajelee kahvaohjattavalla niin ja paljonkin joutuu käyttämään konetta ja vaihteita, niin tää on erittäin näppärä. Niin kuin mä taisin mainita, niin noissa kumivenehommissa ne on tästä tykännyt. Tulee vesi pytystä ylitten. Mutta joo, tällainen se menee. Mulla menee pensat nyt tosta suoraan, kun mulla ei ole tosta liitintä tosta just. Oon hukannut johon. Niin toi jää vähän nyt vielä tuolta kantaan tollain. Tää on sen verran kulunut tää tosta jotenkin. Niin en ruvennut sitä nyt sen enempää tutkiin. Senhän sais kuntoon nyt kun vähän viilaisi tuolta, että toi rullailisi tuolla kunnolla tuolla välissä, mutta saa tehdä joku muu. Mutta toimii. Noin. Ja tuolta pois ja sitten käymäänhän se lähtee. Noin. Sillain vaihtuu tämmöiseen nyt sitten karburaattori. Katsotaan paljonko se oli auki tuo. 1, 2. Tasan 2. Kato, ne meni sekaisin. 1 ja 2. Ja sehän kannattaa sitten kukin tarkistaa omasta vehkeestään, mikä se on. Kun sulla on vähän ajellut, niin kone on lämmin, niin sit katsoo, että se käy sitä tyhjäkäyntiä nätisti. Ja lähtee hyvin käymään, niin siitähän se. Noin. Hyvin tuntuisi toimiva. Ja se asia, että kun pistetään vaihde päälle, että ne kierrokset ei putoa ja se rupeaa röpeltään, että se käy myös vaihde päällä, niin kierrokset vähän putoo aina, mutta se jaksaa käydä vaihde päällä, niin silloin se on aika hyvä. Ja sehän nyt ei ole kauhean lämmin tää kone vielä, niin. Mutta toimii. Ei muuta kuin veneen perään ja ajeleen.